Minä yhden kysymyksen tässä vaiheessa kysyn ja saat vastata siihen mikrofoniin. Mitä tänään kuuluu? Teitpä pahan. No tänään kuuluu ihan hyvää. Ei ole pääkipeä eikä mikään muukaan paikka. Ihme kumma. Yleensä ottaen meille kuuluu ihan hyvää. Olemme terveitä. Ikää tulee lisää. Sille ei voi yhtään mitään. Vietämme aivan kohta 57-vuotishääpäivää tuossa joulukuun puolella. Että eikö se ole aika hyvä? Ja musiikkia tehdään kotona ja vähemmin noita keikkoja. Soitto jatkuu kyllä ja musiikkia tosiaan tehdään levylle ja sävelletään, sanotetaan ihan niin kuin ennenkin. Että katsotaan mitä tästä eteenpäin tulee. Kukaan ei tiedä koskaan. Kuulostaa oikein terveelliseltä ja hyvinvoivalta. Te tänään esitätte vuosien jälkeen ja sen jälkeen vielä koetaan keväinen rakkaus. Kaikesta päätellen asiat ovat hyviä. Olkaa hyvä. No mikä ettei. Aika tuo armain kanssasi rakkain muistoissain säilyy aina. Paljon on nähty, paljon on tehty yhdessä poluilla maailman tään. Elämän arki kun ahdistaa, muistoista voimaa voi ammentaa. Kanssasi silloin kuutamo illoin, onnea suurinta tuntea sain. Seesi ei hän jää juutuksiin. Vieläkö syttyis tuike sun silmis, nähdessäs varteni vanhentuneen. En antais pois, vaikka ne rahaksi muuttaa pois. Aarteet nuo taitan, nippuihin laitan, joista taas voimia käyttööni saan. Yhtäkään niistä en antais pois, vaikka ne rahaksi muuttaa pois. Aarteet nuo taitan, nippuihin laitan, joista taas voimia matkaa.